lantar kato heillä kyllä oli sinne vihmoja ostamaan. Kun Helmi oli sanonut Kallellen, että oishan se varmempaa. Päivällä riiata reiruttiin ja yöllä vähän harvempaa. Asiat jos pitkälle pitkittyy, voi joskus kompastua. Kalle jäi ilman Helmiä ja Helmin saa joku luo. Asia kun sitten pohtittiin, niin päätettiin se niin. Kumminkin puolet pani palkastaan ja lähtiin Helsinkiin. Kun sulhaspari oli sitten tullut lauantai-illalla, katselivat Helsinkiä siellä aasemasillalla. Vaikka neitoa oli kun pilveä, oli Helmi kun ruosolko. Ja Kalle se hänen vierellään. Lähdettiin siitä kaupunkiin, niin tervehdys oli heille. Onnipussi Kallea kylkeen lykkäsen seitsemän syltähän lens. Toiselta puolen automobiili tärähti mekkäkkön. Silloin se Kallekin vimmastui ja sanoi suomeks jo nyt on ver. Jatkettiin sitten matkaa aina ympäri joka puolella. Kunnes viimein saavuttiin sen Haavisman taloa. Kyllä Kallea silloin nauratti, kun hän katseli vatsastaan. Sano, mitähän se lienee syönytkään, kun piteleni vatsastaan. Kyllä sulhaspari siellä Helsingissä oli monessa eri liemessä. Kun he viimeisen yönsä viettivät siellä Kaisaniemessä. Missä posetiinin soittaja kammista kiersi, että napata pappattiin. Pelastettu trummulla paukuttiin ja hanhet tappeliin. Kun sulhaspari lähti viikon sieltä pois, näytti Helmin vähän harmaalle. Mutta Kalle tempas kosketta mällin pois, antoi suutelon armaalleen. Heti Helminkin silmät kirkastui ja huiskas hän Kallelle vaan. Jos ei meille erikoista estettä satu, käymme ensi vuonna uudestaan.